Kyllä nyt turkki lähtee. Moi! Mikäs mies se täällä on? Mennään uimaan, kun mullakin on aivan kananlihalla. Mulla on karvapeite. Sulla on karvapeite. Mennäänkö päästä karvapeitteestä irti? Enpä muuten tiedä. Mietin vielä kerran tässä nyt, joka... Lahti, onko se kylmää vettä? Tässä on kuule niin kylmää vettä, että on aivan kananlihalla aivan käet. Otan osaa. Pohjoistuuli ja... Mutta mä oon luvannut sen, että turkki lähtee. Eikä siinä sitten. Se on mentävä. Turkki lähtee. Kylmää vettä se on aivan... Ei aivan jäistä on, mutta kylmää. Talvikarva lähtee kyllä. Mutta mikähän Adonissa paljasta? En tiedä. Joo, nähdään. Tuolla näkyy keijo. Ei mitään, mun on pakko nyt lähteä kokeilemaan. Ja täällä. Mitä? Minä lähden. Onnea yrityksellä. Kaikista parasta lämmin suihku. Tietämättä. Täällä on hyvät saunat. Ei mä usko, että mä toista kertaa ennen heinäkuuta käyn uimassa. Tää oliko tuo uinti? No mitä sanon kuvaa? Oliko niinku räpiköinti? Kyllä sitä uinniksi voi kutsua. Oli se vaan yli. Mä sanon, ei nuin raskasta turkkia kukaan vielä reisunut päästä pois. Mitä tuntuu koko kivi. Jos mä olin lähtenyt metrin kauemmas, niin mä olin hukkunut. Ei mitään. Lähetään. Aha.